Nyt olisi kaikki istutukset tehty ja tänne vattupenkkiin kiinni sitten tänne reunaan saanut jo nämä oljet ja kuorikatteet tähän koko matkalle. Näiden vattujen kanssa nyt tein sitten silleen, että tännehän päätyy tuli nämä keltaiset vatut. Niin mä jätin nyt vähän isomman raon tonne ja näittenkin väli on isompi. Mä ajattelin, että kun jos mä noin kaksi tohon laitan, niin kyllä tässä nyt on sen jälkeen sitten vattuja meille ihan tarpeeksi. Et ei sitä tarvitse sitä kolmatta keltaista nyt hommata, että kyllä noillakin, jos noin vaan hengissä säilyy, niin riittää. Voisi tähän kuorikatetta nyt vielä yhden säkillisen tuoda sitten tänne reunaan. Mutta tosiaan nyt saa sitten nurmikon reunan tästä hyvin. Tässä voi sitten kulkea, kun täällä vattupuskia tarvitsee päästä. Mansikat tuli nyt tänne. Laitettiin nämä kaikki sopimaan tänne. Kyllähän nämä nyt tähän vähän ahtaasti tuli. Mutta elikkä tässä on nyt ekana nämä ponttyt ja sitten toi sengasengana on tuolla päässä. Nämä on nyt täällä vähän liian tiuhassa, siis suositukseen nähden, mutta katsotaan pärjääkö ne. Ja se viherherukka tuli tähän ton punaisen, mustapunainen ja vihreä on nyt täällä ja sitten se tämä kolmas hunajamarja, niin se tuli taas sitten noitten kahden tänne perään. Näille kaikille on nyt saanut laitettua jo nämä kuorikatteet. Nämä on nyt täällä ok. Sitten täällähän oli nämä mustikkapuut. Niin se kolmas niin tuli tuonne. Elikkä nyt sitten tässä on tiissen ja sitten tää oli tänne reunaa tuli se toinen tiissen. Ja nämä hedelmäpuut on täällä kriikuna. Sitten kirsikat. Suklaakirsikka ja sitten tää toinen kirsikka. Nää on täällä pysynyt pystyssä ja sitten tää mulperi on täällä. Täällä. Nyt tässä sitten on vielä kyllä tilaa. Jos tulee jotain mielitekoja, niin tuossa välissä on tilaa. Ja tilaa on sitten täälläkin. Mut nyt mulla ei ole ainakaan tiedossa mitään, että mä tänne lisää hommaisin, että näillä nyt näillä näkymin mennään. Ja ne jalopähkämöt, niin ne sain tänne sitten, ne on nämä kaksi tässä. Niin nyt tässä on sitten joka rakosessa. Mutta jää kevääseen sitten tähän aina laittaa tavallaan näihin väleihin niin joku. Mutta sitä pohdin sitten ensi keväänä. Samoin kuin kevääksi jää tämä. Mä ehkä vähän sellaista ajattelin niin kuin tuosta kivistä
sitten tänne nurmikon reunaan, että jotain ajuruohoa siihen, jos saisi siemeniä. Tämä on kuitenkin aika iso ala, että jos siihen ostaa taimia, niin jonkun verran maksaa. Mutta voisiko yrittää siemenistä kasvattaa? Täytyy miettiä. Mutta sekin kevään juttuja sitten. Täällä on mennyt vähän vedet vähiin altaassa. Nyt tarvitsisi lisätä. Nyt tämä seuraava homma, mikä tässä olisi, niin olisi, pitäisi alkaa sitten vähän haravoimaa tätä, että sais sitä nurmikon siementä sitten kylvää. Mut nyt tänään on niin tuulinen ja kolee päivä, että nyt tänään en viitti alkaa, että vartutaan parempia kelejä. Ja inspiraatio ennen kaikkea. Kyllähän nyt tälle kipäivälle olisi. Tuossa on noi tyrnit varttuu, mutta en taida viittiä alkaa niitä poimimaan. Hanskat kädessä täällä kuljeskelen. Nyt on jotenkin sellainen fiilis, että nyt tänään en noit pihahommia en kyllä viitti. Mulla meni ne kaikki kuorikatteet, mitä mä olin silloin aikaisemmin ostanut, niin jo. Mutta mä kerkesin eilen käymään ostaa lisää. Tokmannilta kävin Väksystä ostamassa. Niitä on nyt taas sitten tuossa. Tuossa ei ole kaikki, mä jo osan vein tonne sisälle, kun mä ajattelin, että jos mitä mä nyt tonne tartten, niin nää varmaan riittää. Niin on, niitä on nyt varastossa sitten, että saa lisätä. Lisätä sitten tonne tarpeen mukaan. Mut nyt mä ajattelin vielä, tällä videolle tulee vähän jotain muutakin kuin puutarhahommaa, niin mennään katsomaan, mitä isäntä täällä navetalla touhuaa. Täällä on seinää ilmeisesti syntymässä. No. Siihen. Ja 10 millin villat, kun siitä tulee vai? Niinhän siihen nyt saattaa sitten käydä. PA tuli katsoa, että onko se ruokalautaselle. No mau! PA on hommissa ja... Katti paha pelästynyt pahemman kerran, kun sählät. Vähän liian pitkiä laut. Ja että sä oot sahailemassa. Kauheet pärinät tulee. Siellä vissiin siihen seinään niitä lautoja isäntä nyt sitten saa. Joo. Viime yönä oli satannut. Onks täällä minkä verran vettä? Paljon tuli. 5 milliä. Joo. Niin ja nyt mä muistinkin. Tossa on ne kivet, mitä mä toin sieltä. Keski-Suomesta. Tällainen tosi hieno. Se on kuin
joku strutsin muna tollain. Ja niin silleen. Tuossa on vähän pienempi. Se toi ei ihan on niin muotoinen, mutta vähän se. Ja sitten on tollanenkin silleen. Tosi hieno. Sitten otin vielä tollas. Nämä ilmeisesti, kun siellä on kallio räjäytetty, niin siitä. Tää oli siinä tiellä. Niin otin tollasen. Tässä on siis ne kivet, mitä mä toin sieltä. Tätä mössissä. Tämmöisissä merkeissä tänään. Kyllä on tänään niin syksyisen tuntunen päivä, että tuntuu ihan kurjalta. On ollut niin mukavia päiviä taas tässä monta peräkkäin. Mutta niin se väkiseltäänkin se syksy on tulos, ei sille voi mitään. Mutta eiköhän me kestetä. Ei sitten muuta tällä kertaa. Palaillaan. Moikka!